semmoista perusasiaa on liikunnan aloittamisessa aika tärkeää. Olisi hyvä harrastaa liikuntaa monipuolisesti ja siitä huolimatta löytää semmoinen yksi ykköslaji, jota sitten siinä aina kiireisimpinä aikoina on kaikista helpoin harrastaa. Toinen juttu, että vaikka on kyse liikunnasta, ei siis urheilusta, niin välineet on kaiken A ja O. Eli jos juoksee, kävelee, on hyvä olla kunnon jalkineet, mihin tahansa hikiliikuntaan, niin kunnon paidat ja housut. Ja sitten muista välineistä puhumattakaan, jos harrastetaan hiihtoa tai jotain. Kolmas on se, että ikinä ei saa kipeänä harrastaa. Eli flunssa, nuha on syy sitten jättää se liikuntatuokio väliin, ettei tule mitään jälkiseuraamuksia.